Tervepä terve taas kaikille, se on Mr. Jallu taas täällä ja nytten olemme aika lailla erikoisen pelin parissa. Tää nyt ei saata niin varmaan kenellekään soittaa mitään hälytyskelloa, että mikä tämä peli on, koska tätä peliä ei ole vielä varsinaisesti edes julkaistu. Tämä on nimittäin suomalaisen indie-pelikehittäjän Panic Art Studiosin kehittämä peli, jossa on myöskin ollut mukana sitten minä nyt en muista tämän toisen tyypin koko nimeä, mutta hänen etunimi on Jussi, sen verran minä tiedän. Mutta hän on ollut avustamassa tämän pelin tekemisessä, minä tiedän, koska olin katsomassa heidän striimiä, kun he tätä peliä silloin koodasivat ja tekivät. Minä ja muutama muu suomalainen YouTubettaja ollaan saatu tästä semmoinen NS-ennakkopainos. Ja me nyt päästään sitten testaamaan tätä peliä ja annetaan sitten vähän tietenkin mainostusta annetaan tälle pelintekijälle, koska suomalainen peli... Peliteollisuus on kovassa kasvussa ollut, ja nyt kun näitä indie-pelin kehittäjä alkaa vieläkin nousemaan sitten vielä pinnalle, niin se on erittäin hyvä asia. Ja minä ainakin ihan itse kyllä innolla odotan tätä peliä, että millainen tästä tulee, koska tämä ainakin vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta. Joten eiköhän lähdetä kokeilemaan, että mistä tämä Hero Siege on tehty. No niin. Eli tällöin nyt vissi lähdetään. Elikkäs me voimme olla, niin kuin tässä alussa, voimme olla joko viikinkejä, pyromanssereja tai sitten marksmaneja. Tää jätkä näyttää ainakin ihan siltä, että sillä olisi niinku molemmat keskarit tässä pystyssä. En tiedä, onko se tarkoituksella tehty. Ja tää muistuttaa aika tietyllä tavalla muistuttaa sitä Jussia. Me ollaan semmoisia barbareja, eiköhän me olla viikinkejä. My axe screams for blood. Ja myöhän ollaan tietenkin... Mikä on semmonen erittäin niinku vahva viikinkin nimi? Jalmari Suuri. Se ei itä enää mahunut. Jalmari Suur. Se kelpaa oikein hyvin, se tekee vielä oikein siitä niinku silleen paremman. Sitten kuva Enteria ja Jalmari Suur on meidän henkilömme tässä. Eiköhän lähetä. Choose difficulty. Normal nightmare ja sitten hell. Normaalia sitten lähetä. Let's go. Elikäs. Move, ability, item, potion ja attack. Eli tässä ei käytetä siis hiirtä nämä ollenkaan. Tää on ihan mielenkiintoista. Katsotaan miten tässä lähtee käymään. Attack, slash, kill. Let's do this. Hienot on ainakin kyllä animoinnit, pakko myöntää. Me ei mitään vissi lähteä tuonne. Sieltä tulikin tommen vihollinen. Pakko myöntää, että kontrollit tuntuu ainakin olevan aivan loistavat tällä hetkellä. Helvetti. Montako kirveä isku sä oikein kestä? 50. Herregyyd. Kylläpäs näitä giant spidereita tulee ihan mukavasti. Eli tää on vähän niinku tämmönen näemän niinku wave puolustuspeli. Nää kaatuu kyllä nää normit aika helposti tästä. Nyt nää pudottaa niinku healthiakin näemän. Eli 603... tää nyt on hankala niin paljon asiaa. Mutta... tuo keltainen palkki on näemme tuo meidän elämänmittori. Tuosta... Mikä on tuo 380. Nyt tuo on täynnä. Joten nyt me voidaan varmaan käyttää tätä tai... Ei, kun se on tää meidän expamittori. Eiköhän oteta wave 3. Helvetin rotat, kuolkaa. Kirveellä rottia tappama. Kova äijä. Ai, helvetti. Otettiin vähän vahinkoa, mutta se pää ei oikeastaan haittaa, koska me ollaan niin badassia. Achievement unlocked, se kyllä vähän huonosti peittää just sinne kaikki viholliset, mitä tuossa tulee. Tossa toimii tommonen ansakin. Elikkä tulko vielä, kun minä hakkaan näitä laatikoita. Oi Jeesus, näitä on paljon. Level up. Hetkonen, tekeekö toi jonkun superhyökkäyksen aina tuossa kolmas isku? Kun noin ja sitten se tekee tommosen pyöräyksen. Tuo aika ja siisti lisä. Hallelujaa. Mitä jos tosta peistä niinku tapahtuu? Kyllä. Armor gives you plus one. Nyt ei ehdi kyllä. Nyt tuo mikä? Skeleton champion, aha.
Jos ainakin tää artstyle on niinku kyllä semmonen ihan niinku hieno. Okei, tuo tykkää näköjään vähän chargettaa tuo Skeleton Champion. Mikä? Veritoukkia! Okei, nyt voitaisiin ehkä niinku käyttää tää Swiftness Increased. Sitten käydään vähän täällä. Stamina, okei. Healing Potion, okei, ehkä ei olisi pitänyt käyttää. Noi. Damage Potion, AS Potion, Single Swiftness Boost. Okei, ihan mielenkiintoinen. Jahas, nyt tulee jotain... Hetkone! Okei, missin bossitaistelu? Kuole, kuole. Ai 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 ai. Okei, meillä on vähän elämät vähissä. Mistä mä saan healthia? Rikon! Okei, tuolla on healtteja. Älä osu nuolin. Ai perkele! Okei, selvittiin Wave 6:lle. Okei, aloitetaan mä sitten uudestaan. Mikä Treasure Goblin? Hetkinen, pölliks se mun aartet, perkele? Saatana. Tää juoksetelee ihan minne tahtos. Okei, onko tässä niinku jotain? Minun pitää varmaan ehkä niinku tappaa tuo bossi, että me ei pääse sitten seuraavalle tasolle. Ainakin mitä mietit tästä jotain ymmärrän. Ihan jännä, että kun noita laatikoita lyö, niin niistä tulee verta. Koska sehän on elävä olento. Oho, nyt tulee joku Enrage Rat. Ja level up. Tää rotta perkele, tule tänne. Magic Potion. Ai ai ai. Mutta ainakin hyvä, että kun tuo level kasvaa, niin sit me saadaan myöskin enemmän elämää. Tää on ihan hyvä. Tää on hyvä juttu. Mitenkä? Okei, eli täältä me ei pysty nyt näitä sitten. Noin. Okei, tuo on ihan tuoni kiva asia. Gives you attacks chance to be a critical attack. Okei, tuo olisi ihan mukava. Gives your attacks chance to knockback. Hell yeah. Sure, miksi ei? Ja tänne me laitetaan damage reductionin. No niin, Jalmarin suurella menee tällä hetkellä erittäin hyvin. Okei, nyt tuli bossi. Nimi on jo ihan sen, tota on niin kuulo. Hetkinen, onks tää nyt se? Okei. Aha! Herra jumala! Okei. Tää onkin vähän tämmönen kovemman luokan. Oi oi oi. Mikä vittu tämä on? Noniin. Otas nyt ne healthit siitä. Miten mä edes pääsen tähän lähelle? Ai ai. Okei, ota healthit. Oi. Jumalalla. Ai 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 ai, kun tuo teki paljon damagea. Me kyllä perkele tuolla tätä kävellä pääsemällä. Kuolkaa. Onko tonny edes reiluu? Mene, ota se. Hyvä. Ja ota. Okei, nyt me tarvittiin kyllä vähän... Mennään tänne. Ja... Kiitos tuosta. Kärpäsiä voi hyvin tappaa, kun mistä tota noin... Okei, missä se liittyy? Oi! Ai saatana. Kuole! Sinä perkele! Kuole, silmä! Nyt se kuole! Se kuoli!
keppi. Äänennäyttely on erittäin loistava. Okei, sehän meni aika näppärästi siinä. Entäs nyt? Hetken. Whip! Faster attacks! Nyt päästään vähän ruoskimaan poikia. Käydään nyt kuitenkin vielä keräämässä tuota kaikki ihan, että ei jää mitään keräämättömäksi. Justiinsa jos niinku haluat vähän purkaa jotain stressiä ja haluat pieksää jotain, kun tää on niin pahasti tota noin turpaa. Well then, this is the game for you. Eiköhän me jossakin vaiheessa saa hetkonen, Skeleton Archer, jaha. Sillähän me tehdään tota noin tällä tavalla. Katsotaanko me väärin vaan, oliks tuolla tota noin Skeleton Archerilla, oliks sillä Fedora päässä? Jotain muuta. Okei, ei se. Jaha, nyt tuli taas se seuraava boss. King Korga. Nää ei vaikuta kyllä kovin pahalta. Tää on... Seriously? Tämmönenkö bossi? Ai helvetti. Salami tappoi. Melkein minun. Hätkö Crystal Chest? Nice. Nice stuff. Okei, mitäs me on tänne voitais nyt? Level 12, niin saadaan nuo auki. Eikä me laiteta tuonne. Ja mitäs me tänne nyt tänne? Mahdollisimman paljon vandamagea. Rock belt, speed up. No niin. Tää meni erittäin hyvin. Jotain kas, eiköhän mennä seuraavaan porttiin. Okei, whack the boxes. Ai, faceless horror noi, kieltämättä. Kuole, kuole. Kiitos. Hetkönä. Minnekäs täältä pääs? So dark, my shiny axe will light the way. Okei. Mikäs tää? Amputaa! Amputation kit. Damn, that's kinda nasty! Ola... Aika ilkeetä kyllä. Ah, niin nyt minä pääsen leijailemaan tänne, okei. Tää on ihan mukava asia. Where you motherfuckers at? Aha! Pontus! Perkele! Päästääks sekin tänne veteen? Ei. Okei, tuo amputaatiokitti oli kyllä ihan niinku hyvä löytö. No mennä sinä. Hei Pontus, tule takaisin. Pontus perkele. Noin. Näitä. Tää amputaatiokitti helpotti vähän tätä hommaa kyllä. Pontusten viemärirotta. Ei ollut piisamirotta kuitenkaan. Typerä noin. Ah! Jotenkin se nyt sitten osuu minne. Ah, varo salamia. Ja level up. Blood all spread across the floor. Tää oli ihan mukava. Okei, mitäs se tää lähtis shoppailemaan taas? Ei mennä tuota knockbackia, vaan critical strikeja enemmän. Ja... Mitäs tälleensä? Okei. Tällä hetkellä meillä menee erittäin lujaa. The skeleton key, 99 keys. No niin, nyt päästään vihdoinkin availemaan noita tavaroita. Ent sapling. Enttejä vastaan joudutaan tappelemaan. Horror branch. Okei, vihollisia tässä pelissä on kyllä ainakin ihan riittävästi. No niin, kuoles.
corpse maggot. You little faggot! No niin, missä tää Mikka? Taas yks tämmönen vanhet. Ampuuks tää pelkästään po... Ei. Kärpäsiä. Ai jaha. Että niinku näin, okei. Okei, pidä tuo ajatus mielessä. Helvetti, käy tässä pullo. Ja nyt nää saatanaan kärpäsiä. Oi oi. Jaa, mie kuoli. Elikäs, mitä tästä nyt voi sanoa? Ihan mielenkiintoinen niinku peli ja aika tämmönen addiktoiva. Rento. Se kyllä pitää sanoa, että erittäin rento tämmönen beat'em-up peli. Mitäs tästä nyt sitten muuta? Niin no, kuten tuota huomaatte, voitte äänestää tätä peliä Steam Greenlightista, joten kannattaa mennä äänestämään. Mutta niin, ainakin, no, jos tähän nyt vielä jotkut viralliset arvosanat pitää niinku laittaa, niin en minä nyt tiedä ihan minun asteikolleni pelattava. Ei huono, ei mikään siis niinku, ei todellakaan mikään semmonen niinku, kuten minä jo sanoin, ei ole mikään semmonen maailmanluokan niinku maailman mullistava peli. Mutta siltikin erittäin hyvä ja rento ja hauska peli. Suosittelen, eli, ja myöskin sitten etsikää YouTubesta semmonen kuin Panic Art Studios. Sieltä löydätte tämän pelin kehittäjän YouTube-kanavan. Myöskin toinen tyyppi, joka auttoi tässä pelin kehittämisessä, sen YouTube-kanavan minä tiedän, se oli Terralus. Eli se Jussi siis, eli Terralus, se oli just tässä. Ja tästä voitte myöskin tykätä sitä Facebookissa ja Twitterissä, kuten huomaatte, eli Panic Art Studios sielläkin. Joten, niin, minä olen Mr. Jallu, ja toivottavasti piditte tästä pelistä, minä ainakin itse tykkäsin tästä pelistä. Toivottavasti oli mukava katsoa, ja hommatkaa tämä peli itsellänekin, jos kiinnostuitte. Mutta niin, minä olen Mr. Jallu, ja me näemme seuraavalla kerralla, en tiedä minkä pelin parissa, mutta näemme sitten silloin, joten heipä hei!